Tervetuloa videoblogiini Arktisia juttuja. Olen Yrjö Myllylä, yhteiskuntatieteiden tohtori, aluekehityksen ja alueellisen ennakoinnin dosentti, yrittäjä ja tutkija. Tänään on tarkoitus käsitellä Jäämeren ratayhteyksiä, erityisesti Pohjois-Suomen näkökulmasta ja sillä alueella. Arktinen alue muuttuu jatkuvasti. Siihen vaikuttaa erilaiset tekijät, joita pyrin tutkimuksissani tunnistamaan ja arvioimaan niiden vaikutuksia. Myöskin välillisesti näihin rautatieyhteyksiin. Otetaan keskeiseksi lähdeaineistoksi tällainen Lapin tutkimusseuran tilauksesta kirjoittamamme artikkeli, jonka nimi nyt on Pääsy Jäämerelle, koko Suomen etu. Lapin tutkimusseura pyysi Oulun yliopiston rehtori Lauri Lajusta toimittamaan tällaisen artikkelin. Siinä sitten voi sanoa, että toimeksiannon muodossa tuli tehtävä allekirjoittaneille keskeisesti valmistella pohjateksti ja paperi tälle kirjoittajajoukolle, joka tuossa on mainittu, Lauri Lajunen ja sitten Tyle-instituutin johtaja Kari Laine ja professori Erkki Alasaarela ja allekirjoittanut. Mutta kuten sanottu, tein tässä keskeisen pohjatyön ja pitkälti tämän tekstin takana sitten niin kuin olen myöskin itse, perustuu osittain tutkimuksiini ja muidenkin tutkimuksiin. Lähdetään tätä käymään pidemmänkin kaavan kautta, jopa lukemalla tämä teksti pääasiassa lävitse. Siihen menee kohtuullisen pitkä aika, mutta ehkä näin ingressinomaisesti haluaisin tästä mainita, että mikä tässä on niin se keskeisin pointti. Voisin sanoa, että itse haluan painottaa sitä, että meillä pitää olla visio rataverkosta, kuten yleensäkin liikennejärjestelmästä. Pitkän aikavälin visio. Ei voi eikä saisi olla niin, että tällaiset merkittävät asiat, kuten Jäämeren yhteydet, ratayhteydet, putkahtavat yhtäkkiä pohdittavaksi, että laitetaanko se tuosta vai tuosta. Näinhän meillä on tapana tietyistä syistä koko Suomessa asian kanssa tehdä. Tällä hetkellä meillä on valmistumassa valtakunnallinen liikennejärjestelmäsuunnitelma Liikenne 12, joka kattaa erityisesti vuodet 2026-37, ja osana sitä myös on pohdittavana nämä, voi sanoa, että Jäämeren yhteydet. Erityisesti siinä nyt tänä päivänä on sitten tämä sotilaallinen ulottuvuus NATO-jäsenyyden myötä muun muassa mukana. Siinä on pohdinnassa muun muassa, että tänne etenkin pohjoiseen voitaisiin tulla tällaisella länsi-eurooppalaisella raideleveydellä yhtenä tekijänä. Mutta ei ole montakaan vuotta siitä, kun oli jopa Lapin liiton kaavoissa tiettynä yhteystarpeena kuvattu niin sanottu Jäämeren rata, jolla tarkoitettiin erityisesti Rovaniemi-Kirkkoniemi väliä, kunnes se sitten päätettiin sieltä poistaa. Nämä ovat molemmat esimerkkejä siitä, miten asian ei pitäisi olla. Eli jotenkin lyhyesti tiivistäisin sen päätavoitteen, johon tämäkin artikkeli yhtäältä tulee kyllä monipuolisuudessaan monen muuhunkin, mutta erityisesti, että pitää olla nyt jo tiedossa, missä radat kulkee 50 vuoden, jopa 100 vuoden päässä. Pitää olla tällainen verkkovisio. Tästä ihan analogiseksi ottaisin vaikkapa tämän Ruotsin Malmibaanan sikäli, että sekin on 1800-luvulta alkaen alettu tekemään ensiksi Jällivaarasta tuonne Luulajaan ja sitten myöhemmin
tuolta Kiirunasta Narvikiin, ja pitkän ajan kuluessa on tämä Jäämeren yhteys tullut. Aivan samalla lailla meillä on tällaisia taloudellisia syitä, jotka voivat niin kuin kannattavasti aikaa myöten tuottaa tämän radan mahdollisesti, mutta tähän pitäisi varautua siten, että yksittäiset hankkeet, mitä sitten vaikkapa kaivospuolella on, rakentaisivat tätä visiota ja samalla tukisivat myös muuta maankäyttöä ja tavoitteita, kuten matkailun kehittämistä. Tähän heti laitan alkuun esimerkiksi tämän napapiirin Joulupukin maa-alueen, jossa käy paljon väkeä. Lentokoneet tulevat pääasiassa, mutta jos ajatellaan tätä rautatieyhteyden mahdollisuutta, niin sehän olisi viisasta Rovaniemeltä linjata potentiaaliselle Keski-Lapin Malmivyöhykkeelle Sodankylään napapiirin kautta, jos halutaan tukea myöskin matkailua. Mutta tässä meidän kulttuurissamme haetaan vaihtoehtoja ja otetaan yksi asia kerrallaan huomioon. Mutta lähdetään käymään tätä artikkelia lävitse. Tässä on paljon asiaa ja katsotaan, minkälaisia ajatuksia siinä tulee. Heitän nyt tähän taustaksi kuitenkin vielä muun muassa tämän kirjan, joskaan tämä ei mikään päälähde tässä ole, mutta tämä esimerkiksi osoittaa, tämmöinen historiakirja, että tätä Jäämeren ratayhteyttä on yli 100 vuotta puuhattu. Ja oikeastaan yksi sellainen yhteys on aikaan saatukin. 1914 tuo Jäämeren rata alettiin tekemään tuolta Murmanskin suunnalta, Pietarin suunnalta Murmanskiin. Mutta silloin Suomi oli vielä osa Venäjää ja pohdittiin juuri tätä samaa, että miten se voisi Suomen kautta olla ehkä mahdollista myöskin vetää, mutta turvallisuussyistä sitten vedettiin se nykyisen Venäjän puolelle. Mutta että mitään uutta tässä ei sinällään ole tässä keskustelussa tietyssä mielessä, mitä nyt on viime vuosina käyty jopa ratalinjauksia myöten on kyseessä pitkälti samanlaiset asiat. Mutta lähdetään käymään tätä artikkelia Pääsy Jäämerelle koko Suomen etu soveltuvin osin ja pääosin lävitse. Suomen perinteinen kulkuväylä on ollut vesi. Rautateitä ei 1800-luvun puolivälissä ollut, mutta niistä oli kirjoitettu lehdissä. Niitä oli nähty ulkomailla ja muutamat suomalaiset insinöörit olivat osallistuneet niiden rakentamiseen Venäjällä. Kansallinen herättäjämme J.V. Snellman oli rautateiden tärkein puolesta puhuja. Niiden rakentamista perusteltiin maanviljelyn ja teollisuuden kehittämistarpeilla. Snellman painotti sivistysnäkökohtia. Rautatiet edistävät postilaitosta, kirjakauppaa, sähkösanomien vaihtoa ja ihmisten liikkumista. Snellman päätteli, että rautateillä olisi niiden sivistävän vaikutuksensa kautta suuri merkitys maamme aineelliselle vaurastumiselle. Rautateiden tarpeellisuudesta kiisteltiin, kuten joitakin vuosia sitten nopeiden tietoliikenneyhteyksien ja niitä tukevien valokuitukaapelien tärkeydestä sekä yhteiskunnan roolista niiden edistämisessä. Nyt ajanmukaiset tietoliikenneyhteydet koetaan jopa koulunkäynnin kannalta välttämättömyytenä ja laajemminkin yhteiskunnan kehityksen edellytyksenä, kuten rautatiet koettiin 1900-luvun alussa. Mutta onko rautatie yhä sivistyksen ehto vai riittääkö Pohjois-Suomelle valokuitukaapelit, maantie-, lento- ja meriyhteydet? Jos sivistyksellä tarkoitetaan ihmiskunnan kestävää luonnonvarojen hyödyntämistä ja selviytymistä samalla mahdollisuuksia tuleville sukupolville luoden, rautateiden kehittämistä etenkin Pohjois-Suomessa voidaan edelleen pitää sivistyksen ehtona. Rata on välttämätön osa toimivaa pohjoissuomalaista ja suomalaista yhteiskuntaa. Näin tässä kirjoitamme, mutta toki on aina syytä seurata teknologian kehitystä ja miettiä tarkkaan kannattavuuksia myöskin siinä mielessä, että kuorma-autoliikenne esimerkkinä on kehittynyt jopa näiden raskaiden kuljetustarpeisiin. Arktisen alueen merkityksestä Jäämeren tiestä puhuttiin jo 1800-luvun lopulla. Ensimmäinen suomalainen tiedemies ja poliitikko, joka korosti Suomen olevan arktinen maa,
oli historian professori, kansanedustaja, ministeri Väinö Voijonmaa 1869-1947, eli hän. Hän arveli juuri pohjoisen avaavan Suomelle suuren tulevaisuuden Jäämeren mahtivaltiona ja talousalueena. Viitattu Lähteenmäki. Vuonna 2014 valtioneuvosto määritteli Suomen arktisessa strategiassa, että Suomi on arktinen maa. Ilmasto, luonto, maantiede, historia ja kokemukset ovat muokanneet arktisen identiteettimme. Suomen kansa on kokonaisuudessaan arktinen kansa. Sitten tuon johdannon jälkeen pohjoinen rautatieverkosto. Rautateiden rakentaminen oli koko 1800-luvun loppupuolen vilkasta, sillä usein oli tekeillä monta rataosuutta yhtä aikaa. Rataverkoston pääasiallinen suunta oli etelästä pohjoiseen. Rautatie ylitti Oulujoen vuonna 1886. Ylityspaikka ja silta tunnetaan nykyisin Oulun rautatiesiltana, jota käyttävät henkilöautot. Vieressä on uusi rautatiesilta. Tuosta täytyy ne todeta, että kun on niin lähellä myöskin oma sukuani, että isoisäni suunnitteli viime sodan jälkeen tuon mainitun rautatiesillan läpi vietäviä laitteita pohjoiseen ja suunnitteli sen sillan korkeuden nostamista siten, että se tietyllä tapaa näkyy siellä vieläkin, että rakenteita hiukan muutettiin, että saatiin sodan jälkeen raskaita kuljetuksia junalla siitä. Ja tuttu silta tietysti itsellenikin jatkuvassa käytössä. Rovaniemelle rautatie valmistui vuonna 1909, Kemijärvelle 1934 ja talvisodan rauhansopimuksen jälkeen Neuvostoliiton vaatimuksesta aloitettiin radan rakennus vuonna 1940 Kemijärveltä Sallaan ja edelleen Murmanskin radalle. Sallan rata toimi käytännössä saksalaisten hyökkäyskäytävänä päinvastoin kuin Neuvostoliitto oli tarkoittanut. Lapin sodassa saksalaiset tuhosivat rataosuudet. Itse olen käynyt katsomassa noita Venäjän puolella olevia vanhoja ratapenkkoja, että siellä on tämän radan jäänteet Alakurtti-Salla välillä. Sallastahan on ollut melkein näihin päivin asti sitten vielä yhteydet tänne Kemijärvelle, puukuljetuksia ja tällaisia ajatellen. Tässä kohtaa voisi tästä meidän artikkelista näyttää tällaisen kuvan, joka kuvaa lähinnä nyt Keski-Lapin tuollaista strategista malmivyöhykealuetta, johon on tiettyjä kuljetustarvepaineita. Rautatie ulottui Tornioon vuonna 1903. Ratayhteys Torniosta Kolariin valmistui kaivoshankkeiden tukemana 1921–1973. Kontiomäki-Hyrynsalmi rataosuus avattiin liikenteelle vuonna 1939. Radan jatko Taivalkoskelle avattiin liikenteelle vuonna 1961. Sielläkin kaivostoiminta oli yhtenä syynä tähän. Tornion kautta on ollut yhteys Jäämerelle jo varhain. Perämeren pohjukasta Luulajasta on 500 kilometrin malmirata Jäämerelle Norjan Narvikin satamaan, jonka pääasiallinen käyttäjä on Ruotsin valtiolle edelleen viime vuosina runsaita voittoja tuottanut kaivosyhtiö LKAB. Tämä rata valmistui ensin Jällivaarasta Luulajaan vuonna 1888 ja Kiirunasta Narvikiin vuonna 1903. Vähän samaan tapaan ja yhtä pitkänä kuin rakennettavaksi kaavailtu Jäämeren ratayhteys Rovaniemi-Sodankylä-Kirkkoniemi. Toteutuneiden hankkeiden lisäksi 1800-luvulta alkaen on keskusteltu muista Pohjois-Suomen Jäämeren tie- ja ratayhteyksistä. Taustalla on usein ollut Suomen valtakunnalliset Venäjän tai muiden suurvaltojen tarpeet, usein yhdistettynä kriiseihin ja niistä selviytymiseen. Myös taloudellista hyötyä on haettu yhteyksiä suunniteltaessa ja pyritty painottamaan suunnitelmissa edullisia liikennetaloudellisia vaihtoehtoja. Paikalliset ihmiset ovat olleet ajoittain myös aktiivisia. Malmien tai malmirikasteiden ja puun kuljettaminen ovat olleet keskeisiä perusteita, kuten nykyisinkin. Viittaus muun muassa tuohon äsken näyttämääni Liljan kirjaan.
Jäämeren yhteyksiä tarkasteltiin Suomen kuuluessa Venäjään myös Venäjän näkökulmasta ja sen huoltovarmuutta ajatellen. Nykyisessä keskustelussa ei Jäämeren ratojen pääsuuntausvaihtoehtojen osalta ole kovinkaan paljon uutta, mitä ei olisi historiassa aikaisemminkin esitetty ja tutkittu. Esimerkiksi Sodankylän kautta Kirkkoniemelle kulkeva ratalinja noudattelee pitkälti vanhaa Petsamontien linjaa. Petsamontien historia liittyy sotaan ja huoltovarmuuteen. Se palveli alun perin ensimmäisen maailmansodan tarpeisiin lennättimen rakentamisen tienä ja venäläiset velvoittivat Suomen sen pitkälti rakentamaan omalla kustannuksellaan. Myöhemmin tämä suomalaisten rooli Petsamontien rakentamisessa olikin yksi lisäperuste Petsamon luovuttamiselle Suomelle. Tie palveli huoltotienä Suomea toisen maailmansodan aikaan. Tässäkin viittaus tuohon Liljan kirjaan. Onko sitten nykyisissä ja ennakoitavassa tulevaisuudessa joitakin uusia taloudellisia tai muita tekijöitä, jotka edesauttavat ratayhteyksien kehittämistä? Seuraavaksi käsitellään rautatieverkoston kehittämisen motiivit. Esimerkkinä arktisesta strategiasta 2013 Suomen pohjoisten alueiden liiketoiminnan mahdollisuuksille liikenne- ja viestintäyhteydet ovat avainasemassa. Mikä on etenkin pohjoisen rautateiden ja Suomen Jäämeren yhteyksien kehittämisen tarve ja merkitys tulevina vuosina Pohjois-Suomelle ja Suomelle? Tarkastelemme tätä kysymystä seuraavassa niin sanottujen vahvojen ennakoivien trendien ja niiden mahdollistaman klusterikehityksen kautta. Tämä on väitöskirjassani esitelty käsite ja pitkälti lainaan tässä omia tutkimuksia, joissa olen ollut mukana. Tätä ajattelutapaa sovellettiin muun muassa Tekesin rahoittamassa Oulun yliopiston VTT:n ja Oulun ammattikorkeakoulun toteuttamassa SMARTIC-projektissa, jossa haettiin uusia liiketoimintamahdollisuuksia arktisen toimintaympäristöön liittyen. Vahvojen ennakoivien trendien tunnistamiseksi SMARTIC-hankkeessa toteutettiin niin sanottu tulevaisuusverstas 5.4.2013, johon osallistui monipuolisesti tutkijoita sekä elinkeinoelämän ja muiden sidosryhmien edustajia. Yhtenä tehtävänä oli ryhmätöissä tunnistaa ja valita tärkeimmät vaikuttavimmat trendit, jotka vaikuttavat arktiseen toimintaympäristöön. Seuraavassa tarkastellaan tärkeimpiä trendejä, jotka vaikuttavat arktisen alueen logistiikkaan ja Pohjois-Suomen rataverkoston kehittämiseen. Tässä on nostettu väliotsakkeeksi luonnonvarojen rajallisuus nostaa raaka-aineiden hintoja ja lisää arktisten alueiden kiinnostavuutta. Maapallon väkiluvun kiihtyvä kasvu ja kaupungistuminen sekä maailman talouskasvu kysyvät luonnonvaroja, joiden hinta on monien arvioitsijoiden mukaan pitkällä aikavälillä nouseva. Tässä voisi näyttää tällaista GMO-indeksiin perustuvaa käyrää, jossa idea on se, että kun otetaan monta raaka-ainetta ja niiden indeksiä katsotaan pitkällä aikavälillä, tässä esimerkiksi 1900-luvun alusta tähän päivään, nähdään, että tällainen keskimääräinen hinta on ollut viime aikoina nousussa. Tässä näyttäytyy niin kuin, että sieltä vaikkapa 1900-luvun alusta asti, jos ikään kuin tasoitetaan tuo syklisyys, vaihtelevaisuus, niin se olisi tuonne 2000-luvun alkuun ollut laskeva, mutta sen jälkeen nouseva. Mitä nyt on tapahtunut viime aikoina, mitä ei tässä käyrässä näy, en varmuudella mene sanomaan, että liike on ylös ja alas, mutta tässä on sellainen hypoteesi, että kuitenkin rajallisista luonnonvaroista puhutaan ja maailmantalous jatkaa kasvuaan, jos väestö jatkaa kasvuaan, eikä tapahdu mitään villinkortin omaista katastrofia, niin tavallaan kysyntää luonnonvaroihin riittää ja sitä kautta hinnat nousevat ja sillä on merkitystä tietysti siihen, että myöskin arktisen alueen luonnonvarojen kysyntä kasvaa, jossa arktisella alueella tyypillisesti kuitenkin tuotantokustannukset ja muut tällaiset pitkät matkat tekevät oman lisänsä kustannuksiin. No niin, esimerkiksi maapallon väkiluvun arvioidaan kasvavan nykyisestä noin 7 miljardista yli 9 miljardin vuoteen 2050 mennessä. Jo yli puolet maapallon väestöstä asuu kaupungeissa.
voidaan väittää, että raaka-aineiden 100 vuoden alennuskauppa on päättynyt. Tämä näkyy jo Suomessakin muun muassa lisääntyneinä kaivoshankkeina ja liikennetarpeina. Öljyn hinnan nousu pitkällä aikavälillä puolestaan tulee näkymään monin tavoin liikennekäyttäytymisessä ja materiaalivirroissa sekä uusien liikenneteknologioiden esiin nousussa. Nämä pitäisi huomioida liikenne- ja logistiikkasuunnittelussa. Kalifornialainen maantieteen professori Lawrence C. Smith, Lapin ystävänäkin tunnettu, painottaa myös tätä trendiä yhtenä 4 pohjoista muokkaavasta tekijästä vuoteen 2050 teoksessa Uusi pohjoinen maailma vuonna 2050. Hän käyttää termiä luonnonvarojen kysyntä. Hänen mukaansa muita trendejä ovat ilmastonmuutos, väestönkasvu ja talouden globalisaatio. Voimme arvioida, että myös 2 viimeksi mainittua tukevat luonnonvarojen käytön kysyntää. Trendikäsite pitää sisällään myös niin sanotusti syklisyyden vaihtelun lyhyellä aikavälillä. Lyhyen aikavälin vaihtelun perusteella ei pitäisi tehdä pitkälle meneviä johtopäätöksiä, kuten tehtiin Suomessa 1990-luvun alussa, kun valtion yhtiöt luopuivat systemaattisesti kaivostoiminnasta ja samalla luovuttiin myös osaamishuollosta, kuten kaivos- ja rakennusalan korkeakoulutuksesta. Päätöksiä ei pidä tehdä myöskään lyhyen välin nopeiden noususyklien perusteella. Päätöksenteossa tulisi katsoa pitkän ajan trendien kehitystä, missä asiantuntija-arviot on hyvä apuväline. Vahvat ennakoivat trendit voi kuitenkin katkaista yllättävä muutostapahtuma, kuten sota, niin kuin on nyt ehkä eräällä tavalla osittain nähty viime aikoina, sen vaikuttaneen monen asian. Pandemia, myöskin se on nähty, ympäristökatastrofi, myös sellaisiakin on nähty, talouden romahdus tai jopa teknologinen radikaali innovaatio. Esimerkiksi tällä hetkellä liuskekivikaasun markkinoille tulo vaikuttaa energiaraaka-aineiden hintoihin. Raaka-aineiden hintakehityksessä voi olla samoja piirteitä kuin 1800-luvulla rautatien rakentamisen alkuvaiheen aikoihin, jolloin maalla ja luonnonvaroilla oli tärkeä lähtökohta muun muassa teollisuuden syntymisessä. 1900-luvun teknologinen kehitys mahdollisti raaka-aineiden hintojen alentumisen. 2000-luvulle tultaessa maailman väestön ja talouden kasvu pitänevät huolen siitä, että monien raaka-aineiden hintakehitys on nouseva. Näin uskovat monet asiantuntijat, muun muassa äsken mainittu Lawrence Smith, Granholm, Willenius ja Kurki. 2012 vuonna heillä on ollut käsittelyssä tällainen Kondratjevin 6. aallon perusteet. Tässä mielessä 1800-luvulla ja 2000-luvulla voi olla enemmänkin yhteistä kuin yhtäkkiä luulisi. Luonnonvaroilla ja raaka-aineilla sekä niiden jalostamisella on yhä perustavanlaatuinen rooli luonnonvaroiltaan rikkaan Suomen ja erityisesti Pohjois- ja Itä-Suomen taloudessa. Ajatusta tukee muun muassa Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskuksen professori Markku Wileniuksen yhdessä Sofi Kurjen 2012 kanssa tekemä selvitys niin sanottu Kondratjevin 6. aallon perusteista. Tekijät painottavat raaka-aineiden hintojen nousua yhtenä keskeisenä pitkän aikavälin talouskasvun trendin lähtökohtana. Tämä pakottaa kehittämään uusia kustannuksia säästäviä ratkaisuja, joihin voidaan lukea myös kuljetusjärjestelmätason ratkaisut, kuten Pohjois-Suomen kautta Jäämerelle kulkevat yritykselle ja yhteiskunnalle säästöjä toivovat ratkaisut. Mitkä ne sitten ovat, ne on sitten tarkkaan harkittava. Sitten tulee väliotsake. Arktiselle alueelle syntyy uusia liikennekäytäviä ja logistiset virrat voimistuvat Pohjois-Suomessa. Jäämeren alueen uudet logistiset reitit ovat etenkin Koillisväylä, Luoteisväylä ja Pohjoisnavan kautta kulkeva väylä. Näistä tärkein lähiajan mahdollisuus on Koillisväylä. Ilmastonmuutos vaikuttaa voimakkaammin juuri pohjoisilla alueilla ja jatkuessaan helpottaa toimintaa muun muassa Jäämerellä. Koillisväylällä tarkoitetaan Venäjän pohjoista rannikkoa pitkin kulkevaa vesireittiä, joka yhdistää Barentsinmeren, Beringinmeren, Karanmeren, Laptevinmeren ja Itä-Siperian meren kautta. Tästä voisi näyttää myöskin
kuvion. Tämä on tuolta Nordregionista ja löytyy myös värillisenä, mutta tätä olemme tässä ja muutamassa muussa julkaisussa käyttäneet. Pidetään sitä tuossa vähän aikaa. Koillisväylä on tärkeä yhteys Siperian resurssiyhdyskuntiin Luoteis-Venäjän logistisessa järjestelmässä. Koillisväylän jääolosuhteet ovat paikoin ankarat ja osa väylästä on nykyisellä teknologialla käytettävissä vain osan vuodesta. Väylä on käytettävissä kokonaisuudessaan vain noin 2 kuukauden purjehduskauden ajan. Kehittämällä voimakkaampia jäänmurtajia purjehduskauden arvioidaan kasvavan 4 kuukauteen. Wärtsilä uutisoi marraskuussa 2014 historiallisen suuresta merimoottoritilauksesta, joka liittyy Koillisväylän ympärivuotiseen käyttöön. Se toimittaa 10 niin sanottu dual fuel moottoreita, LNG:llä tai dieselillä käyviä nesteytetyn maakaasun eli LNG:n kuljetusaluksiin eteläkorealaiselle telakalle. Valmistavien laivojen on tarkoitus kuljettaa LNG-kaasua Venäjän jamalilta Kiinaan ja Aasiaan. Laivat pystyvät liikennöimään itsenäisesti yli 2 metrin jäissä. Totean, että näitä on suuri joukko jo valmistunut ja ovat siellä liikennekäytössä. Tosin osittain tällä hetkellä myöskin näiden pakotteiden alasia, ainakin niin kuin voisiko sanoa, että nämä uudet LNG-investoinnit, jotka siellä ovat nyt meneillään, niin pikkasen ovat siitä nyt sitten saaneet aika lisää, mutta sinällään isosti ovat nämä investoinnit tuolla edenneet. Koillisväylän merkitys tällä hetkellä on niin sanottu short shipping liikenteessä, jossa esimerkiksi öljyä tai malmirikastetta kuljetetaan osan matkaa Koillisväylällä. Esimerkiksi Siperiasta Durinkasta Jeniseijoen varrelta tuodaan Murmanskin alueelle edelleen jatkojalostettavaksi tarkoitettua malmirikastetta. Malmirikaste kuljetetaan Suomessa suunnitelluilla aluksilla, joista ensimmäinen valmistui Helsingin telakalla vuonna 2006. Viime vuosina Koillisväylää pitkin on kuljetettu myös öljy-, teräs- ja kaasulasteja Euroopasta Aasiaan. Esimerkiksi vuonna 2010 väylää purjehti vain muutamia aluksia, 4 ympäristöjärjestö Pellonan mukaan. Vuonna 2011 väylän läpi purjehti 34 ja vuonna 2012 46 alusta. Vuonna 2013 lokakuun tilaston mukaan Koillisväylän läpi purjehti 60 alusta Hernesniemen lähteestä. Nyt on noita lukuja. Muutenkin tämä Hernesniemen lähde on tässä tärkeässä roolissa paikkapaikoin. Siinä käsitellään huoltovarmuuskysymyksiä. Koillisväylän käyttö esimerkkitapauksessa Kirkkoniemi-Sangai välillä säästää esimerkiksi polttoainekuluissa huomattavasti. Aikasäästöt ovat noin 40%, 21 päivää 39 päivän sijaan. Polttoainesäästöt ovat reilut 350 000 Yhdysvaltain dollaria. Koillisväylän kansainvälistä käyttöä voidaan rinnastaa Siperian ilmatilaan, jossa Venäjän politiikalla on suuret vaikutukset. Venäjän on kuitenkin arveltu olevan kiinnostunut omien kuljetusten lisäksi myös kansainvälisestä liikenteestä. Purjehduskelpoinen Koillisväylä kulkee Venäjän hallitsemilla vesialueilla ja Venäjä voi säädellä sen käyttöä esimerkiksi maksuilla, jotka ovat olleet Suotsin kanavan käyttömaksujen luokkaa. Tässä yhteydessä totean myös, että sama koskee myöskin, niin kuin voisiko sanoa, datakaapelia käytännössä mielestäni, että jos sitä suunnitellaan vedettäväksi tuolta Venäjän pohjoisten alueiden kautta Aasiaan, niin tietyssä mielessä Venäjän intressit siinä helposti voivat vaikuttaa. Ulompana olevien vesialueiden hallinnasta käydään kiistaa. Todennäköistä on, että vielä pitkään osa Koillisväylästä joka tapauksessa kulkee Venäjän hallinnoimien vesialueiden kautta, ja sillä on siten vaikutusvaltaa politiikkansa kautta Koillisväylän käyttöön. Maailmankaupan painopiste on siirtynyt Aasiaan, ja Aasian talouden arvioidaan edelleen
vahvistuvan suhteessa esimerkiksi Eurooppaan ja Yhdysvaltoihin. Alueella sijaitsee maailman väkirikkaimpia valtioita, esimerkiksi Kiina ja Intia. Kiinan Shanghain ja Hampurin välinen etäisyys on Koillisväylää pitkin 5200 kilometriä lyhyempi kuin Suezin kanavan kautta. Kiina on ilmoittanut olevansa kiinnostunut siirtämään osan arviolta 5-15% Euroopan ja Kiinan välisestä kaupallisesta liikenteestä Koillisväylälle jo lähitulevaisuudessa. Kiinan tapauksessa pienikin siirtymä merkitsee melko suuria liikennemääriä. Tässä arviossa olisi kyse etenkin konttiliikenteestä. Monet ovat epäilleet juuri konttiliikenteen mahdollisuuksia muun muassa tavaroiden kylmäkestävyyden vuoksi ja painottaneet Koillisväylän roolia etenkin raaka-aineissa, kuten malmirikasteissa ja polttoaineissa. Pohjoisen Itämeren maiden Suomi, Ruotsi, Baltian maat ja Puola ja Kauko-idän Kiina, Japani ja Etelä-Korea väliset merikuljetukset ovat kasvaneet vuodesta 2000 vuoteen 2010 meritse 2,5-kertaiseksi 4 miljoonasta tonnista 10,3 miljoonan tonniin. Suomen kanssa sama raideleveyttä käyttävien Itämeren maiden Suomi, Viro, Tsekki, Unkari, Liettua, Latvia, Puola, Slovakia kauppa Aasiaan on myös kasvanut. Se oli vuonna 2019 yli 6 miljoonaa tonnia. Suomi on näistä samaa raideleveyttä käyttävistä valtioista ylivoimaisesti suurin Aasiaan viejä ja vie yli puolet kaikesta. Suomi vie etenkin malmeja ja metalliromua, kivennäisaineita, paperimassaa, paperia ja pahvia sekä puutavaraa. Tässä viittaus Hernesniemeen. Jäämeren rautatieraportin 2012 mukaan Euroopan ja Aasian välisten kuljetusmäärien arvioidaan kasvavan nykyisestä noin 40% vuoteen 2030 ja 100% vuoteen 2050 mennessä. Tällöin pohjoisten Itämeren maiden ja Kauko-idän välinen liikenne olisi meritse 14,5 miljoonaa tonnia vuonna 2030 ja noin 20,7 miljoonaa tonnia vuonna 2050. Jos taas oletetaan vuosien 2000-2010 kasvun jatkuvan, vuonna 2030 liikennettä olisi 23,3 miljoonaa tonnia ja vuonna 2050 36,3 miljoonaa tonnia. Jos otetaan lähtökohdaksi vuosien 2000-2010 vuosittainen minimikasvu, pohjoisen Itämeren maiden ja Kauko-idän välisen meriliikenteen minimiennusteen mukaiseksi määräksi on arvioitu vuonna 2030 15,4 miljoonaa tonnia ja 22,9 miljoonaa tonnia 2050 vuonna. Näistä tonneista nyt jos jotain puhelee, niin voisiko sanoa vaikkapa, että Kemin sataman tonnimäärät ovat olleet siinä 2-3 miljoonaa tonnia ja ilmeisesti Vuosaaren satamassa liikutaan 10 miljoonan tonnin vähän ehkä yläpuolella ja sitten suurin vientisatamamme Kotka-Hamina lienee siellä ollut 20 miljoonan tonnin suuruusluokassa. Koillisväylän käyttöennusteet edellyttäisivät monipuolista ja asiantuntevaa tulevaisuuden eri vaihtoehdot huomioivaa skenaariotyötä. Venäjän sisäisen kehityksen trendiä on tukenut raaka-aineiden hintakehitys ja Koillisväylän purjehdusolosuhteiden helpottuminen ilmastonmuutoksen vuoksi. Koillisväylän käytöstä investointien suunnittelun näkökulmasta varminta on sen palveleminen Venäjän elintärkeitä intressejä kuljettaa luonnonvararesursseja markkinoille. Myös Norjalla on merkittävä intressi arktisen öljyn, kaasun ja mineraalien tuottajana käyttää Koillisväylää tuotteiden markkinoille saattamiseen. Ilmastonmuutoksesta ja teknologian kehittymisestä johtuva Koillisväylän käyttö vaatisi perusteellisempaa skenaariointia. Tähän kohtaan, en tiedä onko tämä täysin tässä kohtaa allekirjoittaneen tekstiä, mutta tähän pitäisi ottaa myös tuo Venäjän siirtyminen tuonne pohjoiseen noin niin geopoliittiselta intressiltään, ja se tuleekin tässä tietyllä tapaa nyt seuraavaksi. Niin täydentämään tuossa, kun mainitaan nyt tuo ilmastonmuutos, teknologian kehitys, raaka-aineiden hintojen nousu, nämä käsiteltiin, niin sitten tulee tämä 4. tärkeä, jonka katson olevan tietynlainen kontribuutioni tähän yleiseenkin keskusteluun, mistä arktisessa on myös keskeisesti kysymys. Venäjän intressit ovat siirtyneet pohjoiseen ja vaikuttavat myös Suomeen.
Pinta-alaltaan maailman suurimman valtion Venäjän intressit ovat siirtyneet pohjoiseen kylmän sodan päättymisen ja Neuvostoliiton hajoamisprosessin seurauksena ja eteläisten osien itsenäistyttyä. Venäjän lähes koko kaasutuotanto tulee arktisilta alueilta, pitkälti Jamalilta alueelta ja sen lähiympäristöstä. Itämeri on arktisten öljy- ja kaasutuotteiden gateway Eurooppaan, muun muassa professori Markku Tykkyläisen luonnehdinnan mukaan. Suomenlahti ja Mustameri ovat mannermaisen jättivaltion tärkeimmät vientipisteet. Venäjä kehittää Murmanskin aluetta, jossa sijaitsee läpi vuoden sula valtameren satama sekä lisäksi Koillisväylä ja sen satamia, jotta saa sille elintärkeän öljy-, kaasu- ja mineraalikaupan kehittymään. Ukrainan ja Mustameren energian kauttakulkukriisit ja myös jännityksen kasvaminen Suomenlahdella pikemminkin voimistaa kuin heikentää Venäjän pyrkimystä saada luonnonvarat liikkeelle pohjoisen Koillisväylän kautta. Tätä pyrkimystä taas heikentää kansainvälisten, etenkin EUn ja Yhdysvaltojen sekä Venäjän välisten suhteiden heikkeneminen, koska arktisen alueen teknologiset ja rahoitushaasteet ratkeavat nopeammin yhteistyössä kuin pelkästään Venäjän omin toimin. Aasia voimistuu maailman taloudellisena keskuksena. Venäjä vahvistaa liikennejärjestelmän kytkemistä Euroopan lisäksi Aasiaan. Tätä on pyritty tuomaan esille Ukrainan kriisin aikana muun muassa kiinalaisten kanssa tehtyjen kaasunmyyntisopimusten muodossa. Myös jäävahvisteisia LNG-tankkereita on kesällä 2014 tilattu lisää 3 kappaletta Kiinaan. Suomen on perusteltua kytkeä myös oma järjestelmänsä Venäjän ja Aasian kuljetusjärjestelmiin ja markkinoihin kustannussäästöjen vuoksi. Huoltovarmuus edellyttää rautatiekuljetuksia ja ratayhteyksien kehittämistä. Seuraava väliotsake. Suomen kuuluessa Venäjään ensimmäisen maailmansodan aikoihin Venäjä tutki vuonna 1914 omia Jäämeren rautatieyhteyksien vaihtoehtoja. Nämä olivat yhteydet 1. Rovaniemeltä Jekaterinan satamaan, 2. Nurmeksesta Jekaterinan satamaan, 3. Petroskoista Jekaterinan satamaan. Liljan kirjasta. Venäjän viranomaiset pitivät Petroskoin ja Kantalahden kautta Murmanskiin menevää parhaana suuntana, koska tällöin rautatie olisi kokonaan Venäjän maaperällä. Noin 70 000 ihmistä osallistui radan rakentamiseen vuosina 1914–1916. Työssä oli suomalaisia ja pohjoissuomalaisia yhteensä 3–5 000 henkeä. Radan varsinainen rakentaminen alkoi kesällä 1915 ja radan valmistuttua Jäämeren ensimmäiselle rannalle avajaiset Kantalahdessa pidettiin 4. lokakuuta 1916. Erittäin tuttu paikka toi Kantalahtikin allekirjoittaneelle, todettakoon. Petsamo kuului Suomelle vuodesta 1920 alkaen ja se luovutettiin kokonaan Neuvostoliitolle Pariisin rauhassa vuonna 1947. Itämeren alueen sotatilanteen vuoksi Petsamo muodosti Suomelle elintärkeän sataman. Jäämerentie Petsamosta Rovaniemelle osin nykyistä Nelostietä pitkin muodosti tärkeän huoltoväylän. Tällöin perustettiin Pohjolan liikenne hoitamaan tätä kautta jatkuvia kuljetuksia. Suomen ulkomaankaupan volyymi oli tuolloin pientä nykyajan tonnimääriin verrattuna. Esimerkiksi vuodelta 1960 olevan Kunskapens Bok-tietosanakirjan mukaan maailman merillä kuljetettiin vuonna 1937 yhteensä 83 miljoonaa tonnia tavaraa. Suomen meritse kuljettama ulkomaankaupan tavaravirta oli 93 miljoonaa tonnia vuonna 2012. Olisiko nykyajan teollisuutemme vienti- ja tuontimääriä sekä muita yhteiskunnan tarpeita mahdollista kuljettaa edes yhden rautatien kautta kriisitilanteessa, vai tarvittaisiinko sitä varten jo useita ratapareja tai ratavaihtoehtoja? Suomen ulkomaankauppa on riippuvainen meriyhteyksistä. Tonnilla mitattuna 90% viennistä tapahtuu laivoilla ja tuonnista 80%. Lippuamiraali EVP Bo Österlund tarkastelee Sotilasaikakaus-lehdessä Suomen ulkomaankaupan merikuljetusten uusia haasteita.
2014 vuoden 6-7 numerossa. Esimerkiksi vuonna 2013 maastamme lähti joka päivä 163 alusta. Suomen vuorokaudessa tulevan 80 aluksen keskimääräinen lasti on aluskohtaisesti 2000 tonnia, yhteensä 160 000 tonnia. Tällainen tavaramäärä vaatisi 3480 kappaletta 68 tonnin kantavuuden omaavaa rautatievaunua, mikä on noin kolmannes VR:n kotimaan käytössä olevista vaunuista. Vaihtoehtoisesti tämä vaatisi 4000 kokonaispainoltaan 62 tonnin rekkaa. Suomessa on tällä hetkellä kansainvälisessä ulkomaankaupassa 2500 rekkaa. Österlundin mielestä tällaisen lastimäärän ja vuorokausivolyymin tuominen Suomeen maanteitse tai rautateitse ei enää ole keinovalikoimassa. Hän pitää meriliikennettä korvaamattomana ja kantaa huolta Suomen kauppalaiviston viimeaikaisesta hupenemisesta. Kriisitilanteessa Suomella ei olisi omia laivoja välttämättä saatavilla tällaisen määrän kuljettamiseen. Österlund ei ilmeisesti sen vuoksi käsittele Jäämeren rautatievaihtoehtoa artikkelissaan huoltokuljetusten vaihtoehtona, vaan korostaa ratkaisuna oman tonnistomme kehittämisen tärkeyttä. Sen sijaan pohjoisesta huoltovarmuusradasta perusteellisen muistion kirjoittanut Hannu Hernesniemi 2012 lähtee ratkomaan huoltovarmuutta ratayhteysvaihtoehtojen tutkimisen ja parhaan vaihtoehdon valitsemisen kautta. Valinnassaan hän painottaa sekä kaupallisia mahdollisuuksia että huoltovarmuutta ja päätyy kannattamaan niin sanottu Jäämeren rataa, joka kulkisi Rovaniemeltä Sodankylän kautta Kirkkoniemeen. Jäämerelle suuntautuva rata kulkisi osittain Norjan maaperällä ja keskeinen osa yhteyttä olisi satama Jäämerellä. Suomella on Norjan kanssa huoltovarmuussopimus, mikä näin saisi vahvan sisällön. Talousnäkökohdat ovat kuitenkin normaalioloissa verrattomasti tärkeimmät. Toteutuessaan Jäämeren rata ja sen luomat liiketoimintamahdollisuudet avaisivat tien Suomen ja Norjan yhteiseen talouskehitykseen ja merkitsisivät Pohjois-Norjalle ja Lapille uutta kehityksen moottoria, kirjoittaa Hernesniemi. Rataverkosto tukee klustereiden kehittymistä. Tämä on enempi allekirjoittaneen kynästä. Kun tarkastellaan vahvojen ennakoivien trendien vaikutuksia klusterikehitykseen Suomessa, voitaneen todeta yhteenvetona ja visiomaisesti, että Suomi elää metsän lisäksi merestä ja maaperän rikkauksista sekä arktisen toimintaympäristöön kytketystä muusta osaamisesta. Kaivostoiminnan, energiatuotannon ja puumassan ympärille voi syntyä voimistuvia klustereita. Samoin matkailu on tärkeällä sijalla. Konkreettinen esimerkki trendien vaikutuksista klusterikehitykseen ja siihen liittyviin toimijoihin on jäänmurron haasteeseen alun perin Suomen julkisen sektorin tilausten siivittämänä kehittynyt maailmanluokan potkuriklusteri ABB Rolls-Royce Steerprop ja niin edelleen, joka vie yhteensä noin miljardin euron edestä vuodessa potkurilaitteita. Metso Minerals, Outotec, Normet, Ahma Insinööri ovat suomalaisia yrityksiä, jotka toimivat Barentsin alueen kaivoksilta niin Suomessa kuin sen itä- ja länsipuolella, vain muutamia esimerkkejä mainitaksemme. Huipputeknologia ja ICT eivät ole Suomessa siinä määrin itsenäisiä toimialoja kuin ehkä on ajateltu, vaan ne liittyvät perustoimintojen, kuten luonnonvarojen hyödyntämisen, kuljettamisen ja arktisessa selviytymisen tukemiseen. Mikä vaikutus nousevilla klustereilla, kuten kaivostoiminnalla ja energianpuutuotannolla sekä logistiikka- ja kuljetusalalla on Pohjois-Suomelle? Kaivostoiminnan yksi lähtökohta on mineraalivarat ja tiedämme Keski-Lapin olevan malmivyöhykkeensä ansiosta potentiaalinen hyödynnettävien mineraalien lähde. Jos ratayhteys olisi sieltä sekä Perämerelle että Jäämerelle, muodostaisi Keski-Lappi todennäköisesti maantieteelliseltä sijainniltaan alueen, jonne syntyy myös muuta toimintaa ja joka suuntautuu käytävän molempiin päihin. Ruotsin Luleå-Kiruna-Narvik-Malmiradan vaikutuksista voidaan tässä suhteessa löytää analogisia mahdollisuuksia Keski-Lapille. Tärkeää on myös kaavoitus niin, että rata- ja muiden toimintojen kaavoituksella pyritään vahvistamaan eri toimintoja.
Tämä voisi tarkoittaa sitä, että edullisempaa yhteiskuntataloudellisesti on linjata kaavailtu Rovaniemi-Sodankylä-Kirkkoniemi-rata Sodankylän taajaman kautta kulkevaksi kuin kiertäen Sodankylän taajama kaukaa 40 kilometrin päästä kaivosten kautta. SmartTIC-hankkeen tulevaisuusverstaassa esille otetut tärkeimmät trendit tukevat erityisesti luonnonvarapohjaisten klustereiden kehittymistä. Tieto-, viestintä- ja satelliittiteknologiaa sekä korvaavien mineraalien teknologiaa ja uusia tuotantotapoja. Löytyy meidän Myllylän muistiosta. Näin ollen strateginen painopiste logistiikan kehittämisessä olisi materiaalivirtojen ja tietovirtojen hallinnassa. Tämä ei tarkoita henkilöliikenteen väheksymistä, mutta analyysin perusteella toiminnan lähtökohta, etenkin liiketoimintojen kehittämisen näkökulmasta, on luonnonvarojen hyödyntäminen, johon liittyy tulevat myös henkilöliikennekysymykset. Harvaan asutun ja pitkien etäisyyksien arktisen alueen henkilöliikennekysymyksissä rautatie ei ole aina kannattavin lähtökohta, vaan jopa lentoliikenteen edelleen kehittäminen voi olla oikea suunta. Esimerkiksi pohjoisen Skandinaavian pääkaupungin roolia tavoitteleva Oulu on pyrkinyt myös lentoliikenteen solmukohdaksi ja pyrkii avaamaan lentoyhteyden Tromssaan ja Luulajaan. Henkilöliikenteessä myös maantieliikenteen kehittäminen on erittäin tärkeää. Pienlentokoneliikenteen kehittäminen voi myös olla henkilöliikenteessä pohjoisten alueiden varten otettavaa tulevaisuutta. Seuraava väliotsake. Arktinen säästävä teknologia lisää arktisen toimeliaisuuden mahdollisuuksia. Kustannuksia ja ympäristöä säästävä teknologinen kehitys tarjoaa jo yksistään lisääntyviä toiminnan mahdollisuuksia arktisissa ääriolosuhteissa. On haettava uusia systeemitason ratkaisuja, joilla luonnonvarojen hyödyntäminen tulee mahdolliseksi. Pohjois-Suomessa ja erityisesti Oulussa on paljon osaamista, joka voi palvella tätä tavoitetta. Koillisväylän liikenteessä on esimerkkejä arktisen meriteknologian tuomista kustannussäästöistä. Yksityisistä yrityksistä mainittakoon helsinkiläinen Aker Arctic Technology Oy, joka on suunnitellut venäläiselle Norilsk Nickel-yhtiölle vallankumouksellisen rahtilaivaskonseptin, joka kuljettaa malmirikastetta konteissa ilman jäänmurtajan apua. Nämä alukset kulkevat itsenäisesti 2,1 metrisessä jäässä. Yhtiö tuo malmirikastetta 5 laivalla Siperiasta Murmanskiin, josta se viedään rautateitse Murmanskin kaivoskaupunkeihin jalostettavaksi. Yhtiön ilmoituksen perusteella jatkossa rikastetta tuodaan myös Poriin, muun muassa yhtenä lisäperusteena Poriin kaavailtu LNG-vastaanottoterminaali. Kustannuksia säästäviä mahdollisuuksia on runsaasti myös Perämeren talviliikenteen uusien kaivos- ja energiakuljetusten hoitamiseen, muun muassa vähän pääomia sitovan jäissä kulkevan proomukaluston kehittämisen kautta. Materiaalivirtoihin liittyvistä ympäristöhyödyistä ja kustannussäästöistä kaivosalueella on esimerkkinä lappilainen Paakkola Conveyors, joka kehitti kaivoksille uuden tyyppisen kuljettimen. Tämä kuljetin korvaa avolouhiksella suurten kaivoskuorma-autojen tarvetta, muun muassa Venäjällä Murmanskin alueen Olenkorskin kaivoksella. Paakkola Conveyors löytynee nykyisin nimellä Ny Paakkola Conveyors. Samasta on kysymys Suomen liikennejärjestelmää ja etenkin Pohjois-Suomen rautatiejärjestelmää kehitettäessä. On luotava uusia ympäristöä ja kustannuksia säästäviä ratkaisuja, ottaen huomioon elinkeinoalojen tarpeet. Rautatieyhteys Jäämerelle voisi olla Suomen ja laajemminkin alueen systeeminen muutos, joka luo edellytyksiä monille toiminnoille. Pohjois-Suomen liikennejärjestelmä ja ratayhteyksistä on tehty hyviä selvityksiä viime aikoina. Vaikuttaa silti, että vielä on matkaa päästä yksittäisen liikenneyhteyden kehittämisestä eli hankeajattelusta visiomaiseen kokonaisvaltaiseen järjestelmäajatteluun. Edellä mainittujen yritysesimerkkien tapaan. Kokonaisnäkemyksen puute on johtanut myös liikenneratkaisujen puuttumiseen valtakunnan kehittämisen tavoitekirjauksista ja kaavoista.
Tämä on hidastanut yksittäisten kaivoshankkeiden toteutusta. Esimerkiksi Koillis-Suomessa Savukoskella Yara-kaivosyhtiö on joutunut ennen investointipäätöstä käynnistämään raskaat ratavaihtoehtojen YVA-prosessit. Kaavoituksessa olisi pitänyt olla ratavaras 1960-luvulta tunnistetun merkittävän potentiaalisen kaivoksen tarpeisiin. Nykyisinhän tämä kaivos on palautunut norjalaiselta Yaralta Suomen Malmijalostus Oy:lle nähdäkseni. Ilmastonmuutoksesta huolimatta olosuhteet arktisessa säilyvät ankarimpina kuin missään on totuttu, ja tähän tulisi varautua toiminnan lisääntyessä. Esimerkiksi Suomesta on puuttunut hitsattujen teräsrakenteiden testaukseen tarvittavat kylmätestaustilat, joissa lämpötila voidaan viilentää -60–80 celsiusasteeseen. Rautatiet joutuvat kokemaan Siperiassa jopa -50 asteen pakkasta. Arktisten vaatimusten huomioiminen toi Kainuun historian suurimman tilauksen Transtechin konepajalle Helsingin kaupungin liikennelaitoksen raitiotievaunujen kilpailutuksessa. Pohjoisen rautatieratkaisuja on syytä vielä miettiä innovatiivisesti ja ottaa huomioon myös tulossa oleva LNG eli nesteytetyn maakaasun käyttömahdollisuus, jolloin ratojen kallis sähköistäminen ei olisi kaikkialla aivan välttämätöntä. Ruotsissa rautatieliikennettä rajoitetaan sähköradoilla pohjoisessa kovilla pakkasilla. VR teki joulukuussa 2013 historian suurimman veturitilauksen, jossa saksalainen Siemens räätälöi sähköveturit kestämään korkeintaan -40 asteen pakkasta. Toimivatko nämä veturit ääriolosuhteissa Jäämeren radoilla? Suomi voisi tässä luoda itselleen kilpailuetua tulevaisuudessa, kun kovat arktiset olosuhteet huomioidaan julkisten tilausten lähtökohtana ja pyritään vastaamaan arktisen toimintaympäristön ominaisuuksien mukanaan tuomien haasteisiin, luodaan työtä Pohjois-Suomeen ja koko Suomeen. Sitten seuraava osio. Pääsy Jäämerelle, rataverkoston keskeiset runkoyhteydet. Tässä puhutaan vähän konkreettisimmista asioista. Klustereiden kehittämiseksi voidaan tarkastella 5 eri jäämeri-ratavaihtoehtoa, tai pikemminkin kokonaisjärjestelmän osaa, päätepistesataman perusteella. Tässä voisi näyttää myös kuvaa näistä keskeisistä ratayhteyksistä, joita on kaavailtu viime aikoina Pohjois-Suomesta tuonne rannikkoalueelle, Jäämerelle ja myöskin tuonne, sitten voi sanoa, että osittain tuonne Norjankin meren suuntaan, Pohjanmeren suuntaan. Eli tämä ensimmäinen yhteys on Tornio-Haaparanta-Kiiruna-Narvik ratayhteys ja päätepisteenä on siellä Narvikin satama. Ja kakkonen on Kolari-Skipotten sinne Käsivarren suuntaan. Ratasuunnitelma ja siihen liittyvät satasuunnitelmat Skipottenissa Tromsan läänissä. Ja kolmas on Kolari-Kautokeino alta. Sitä ei ole tuohon piirretty, mutta tämä ratamahdollisuus on, sekä siihen liittyvä satama Altassa. Ja näihin liittyvä mahdollisuus rakentaa samalla kaasuputki Hammerfestistä ratalinjaa pitkin. 4. Rovaniemi-Sodankylä-Kirkkoniemi ratasuunnitelma ja siihen liittyvä olemassa oleva Kirkkoniemen satama Finnmarkin läänissä. Ja 5. Salla, Alakurtti, Kantalahti, Murmansk, jossa syväsatama Murmanskissa ja pienempi Kantalahdessa. Lappia ja Pohjois-Suomea palvelevat vahvasti jo nyt Perämerelle suuntautuvat radat ja satamat. Tässä artikkelissa huomio kiinnitetään kuitenkin Jäämeren yhteyksiin. Hernesniemi käsittelee edellä mainittuja vaihtoehtoja 1-4 huoltovarmuutta käsittelevässä muistiossaan. KO-vaihtoehdot ovat olleet keskustelussa muun muassa Pohjois-Suomen kaivoshankkeidenkin tarpeiden lähtökohdista. Vaihtoehdon 5 lähtötiedot on saatu muun muassa Liikenneviraston Mäenpää ynnä muut tilaamasta kaivostoiminnan liikenteelliset tarpeet pohjoisessa esiselvityksestä. Seuraavassa käydään läpi lyhyesti näitä ratavaihtoehtoja pääosin Hernesniemen muistion pohjalta, täydentäen tietoja ja näkökulmia joiltakin osin.
Tornio-Haaparanta-Kiiruna-Narvik ratayhteys ja Narvikin satama. Tornio-Narvik-ratayhteys on noin 600 kilometriä pitkä. Tornion ja Haaparannan välillä on nelikiskoraide, mutta Haaparannasta eteenpäin eurooppalainen raideleveys. Ratayhteys kulkee uutta rataa pitkin Haaparannasta Boudeniin, jossa se yhtyy Luulajasta Kiirunaan, Jällivaaraan ja edelleen Narvikin satamaan menevään Malmirataan. Rata on yksiraiteinen ja ruuhkainen. Radan päässä on Narvikin satama, jonka liikennemäärät ovat vajat 20 miljoonaa tonnia, eli samaa luokkaa kuin tuolla meidän suurimmassa vientisatamassa. Narvik on Oslon jälkeen Norjan toiseksi vilkkain kuivapulkkisatama. Merkittävä osa lasteista on Ruotsin valtio-omisteisen LKAB:n kaivosyhtiön lasteja. Radan toisessa päässä Perämeren rannalla on Luulaja, josta tuodaan muun muassa kaikki rautaruukin tarvitsemat rautapelletit, muun muassa Raaheen. Tällä hetkellä Malmirata on Narvikin sataman kehittämisen ja laajentamisen pullonkaula. Narvikin satamaa laajennetaan paraikaa. Tämä mahdollistaisi Suomen tarpeiden huomioimisen. Esimerkiksi jos ruotsalaiset hyväksyisivät niin sanotun nelikiskojärjestelmän, siis että samalla radalla sekä eurooppalaiset että Suomen käyttämät raiteet, rata voitaisiin käyttää suomalaisten tarpeisiin. Toinen vaihtoehto olisi rakentaa uusi rata nykyisen viereen suomalaisten käyttämällä rataleveydellä. Korkeuserot radalla ovat suuret niin, että vienti Narvikiin onnistuu suurellakin Malmijunalla, mutta paluukuormien pitää olla puolta pienemmät. Tällä hetkellä radalla on investointi- ja kehittämissuunnitelma, jonka kokonaiskustannukset ovat noin 1 miljardi euroa osittaisen kaksoisradan rakentamiseksi. Malmiradan ensimmäinen osa valmistui Jällivaarasta Luulajaan vuonna 1888 ja Kiirunasta Narvikiin vuonna 1903. Tämä Luulaja-Narvik-ratahanke on naapurissa pituudeltaan ja käyttötapa perusteluiltaan osin samantapainen kuin paljon puhuttu Jäämeren ratayhteys Rovaniemi-Sodankylä-Kirkkoniemi. Toteutumismallissakin on yhtäläisyyksiä. Ensin kohti Perämerta, vertaa Sodankylä-Rovaniemi-Kemi-Oulu ja sitten myöhemmin Jäämerelle. Sitten otetaan toinen rata, Kolari-Skipotten rata ja satamat Skipottenissa. Kolari-Skipotten radan perusteena on ollut Kolarin Hannukaisen ja Ruotsin puolen Pajalan Kaunisvaaran rautakaivoshankkeet. Pajalan kaivoksen tuotanto alkoi vuonna 2012 noin 2 miljoonan tonnin rautakonsentraatin vuosituotannolla Hernesniemen mukaan. Ja tuotanto on ollut tarkoitus yli 2-kertaista vuoteen 2015 mennessä. Näillä rikastemäärillä tämä rata olisi saanut erittäin merkittävät rikastemäärät. Mutta kaivosyhtiö Nordland Resource päätti viedä Pajalan rikasteet ensivaiheessa kuorma-autoilla Kiirunaan, jälleen lastattavaksi junaan ja sieltä edelleen Narvikin satamaan. Tosin lupa Ruotsin Malmiradan käyttöön tuli vasta oikeusteitse. Kolarin kaivoksen kuljetukset puolestaan päätettiin suunnata johonkin Perämeren satamaan. Muun muassa rikastekuljetuksiin profiloitunut Kokkolan satama ja Kemi ja Tornio ovat olleet esillä. Sinällähän tämä Hannukaisen hanke on vielä niin kuin vireillä, että siinä on vaihtunut omistaja ja vielä ei ole päästy investoimaan. Narvikista rikasteita voidaan viedä jopa 4-5 kertaa suuremmilla aluksilla kuin Perämereltä, joten valittu vaihtoehto Pajalan osalta perustui tässä mielessä myös kuljetustalouteen. Tällä hetkellä Nordland Resourcin kaivostoiminta on keskeytyksissä yhtiön taloudellisten syiden vuoksi, mutta on oletettava, että jossakin vaiheessa toiminta jatkuu. Lisäksi australialainen malminetsintäyhtiö on arvioinut Pohjois-Ruotsin Lannavaaran kaivoksen avaamismahdollisuuksia, jossa yhteydessä on nostettu radan rakentaminen Lannavaarasta Kaaresuvantoon ja Skipottenin Suomen kautta. Kolari-Skipottenin radan pituus on 311 kilometriä. Rata olisi Suomen puolella 266 kilometriä, Norjassa 45. Osa radasta jouduttaisiin rakentamaan tunneliin. Investointikustannukset ovat 2,2 miljardia euroa. Suomen puolella radan investointikustannukset olisivat 1,6 miljardia euroa. Norjassa 0,6 miljardia euroa. Skipottenin konttiterminaali mukaan lukien.
Sitten 3. ratayhteys. Kolari-Kautokeino Alta ratamahdollisuus ja satama Altassa. Tätä vaihtoehtoa on tutkittu muun muassa sen vuoksi, että ratalinja mahdollistaisi kaasuputken vetämisen Norjan Hammerfestistä Pohjois-Suomeen. Melkouan saarella on myös nesteytetyn maakaasun LNG-valmistustehdas. Norjalaiset ovat kuitenkin ilmoittaneet, että ilman Saksan ja Ranskan tapaisten suurten asiakkaiden kanssa tehtyä sopimusta kallista kaasuputkea ei kannata rakentaa. Tällä hetkellä kaasu myydään Euroopan lisäksi Japaniin ja Etelä-Koreaan, aiemmin myös Yhdysvaltoihin. Ratahanke voisi sen sijaan palvella LNG:n kuljettamista junalla. Tällä hetkellä kaikki kaasu nesteytetään. Saarelle on tulossa toinen nesteytetyn maakaasun tehdas ja siihen liittyvät kaasuputket tuotantokentiltä mereltä. Monien asiantuntijoiden mukaan malmirikasteet matkaavat energian luo, kuten on tiedetty esimerkiksi alumiinitehtaiden syntyvän edullisen energialähteen yhteyteen. Myös Hammerfestissä on suunnitella rakentaa raudanjalostuskapasiteettia. Yhteensä kaasu- ja raudanjalostuskapasiteetin investoinnit ovat 6-8 miljardia euroa. Pitkällä aikavälillä pohjoisen kaasuverkko kehittyy. Vielä aloittamattoman suuren kaasukentän Stockmannin kaasuputki on tarkoitus liittää Norjan Pohjanmeren linjaan ja sitä kautta viedä kaasua Eurooppaan. Viittaus Hernesniemi. Ja sitten on 4. ratayhteys, Rovaniemi-Sodankylä-Kirkkoniemi rata ja Kirkkoniemen satama, niin sanottu Jäämeren rata. Tästä nyt ehkä meillä on eniten sitä puhetta julkisuudessa ollut. Tätä ratavaihtoehtoa on kutsuttu Jäämeren radaksi tai arktiseksi radaksi. Tästä ratavaihtoehdosta on julkaistu esiselvitys Jäämeren rautatie vuonna 2012 Pohjois-Lapin alueyhteistyön kuntayhtymän toimeksiannosta. Rovaniemi-Kirkkoniemi-radan pituus olisi suunnitelman mukaan 505 kilometriä. Eli uuden radan rakentamista olisi enemmän kuin Kolari-Skipottenin tai Kolari-Alta-vaihtoehdoissa. Sodankylän kohdalla radan on arvioitu tulevan 40 kilometrin päähän keskustaajamasta tiedossa olevien kaivoshankkeiden takia. Tästä eteenpäin Jäämerelle rata olisi Kolari-Skipottenin radan verran. Rovaniemi-Sodankylä-Kirkkoniemi radan rakennuskustannukseksi on laskettu 1,6-2,1 miljardia euroa. Rataosuus Rovaniemi-Sodankylä olisi tässä 300 miljoonaa ja Sodankylästä Kirkkoniemen 1,3-1,8 miljardia euroa. Tästä luvusta puuttuvat sivuraiteet kaivoksille, ratapihat ja aidat, maisemoinnit ynnä muut sellaiset. Radan peruskysynnän on arvioitu tulevan rataosuudelle Rovaniemi-Sodankylän kaivosten ja puutavaran kuljetuksista, jotka tekisivät rataosuuden kannattavaksi. Lisäksi on arvioitu, että rata saisi 10% tulevasta Koillisväylän liikenteestä sekä 1-2% Barentsinmeren öljy- ja kaasukuljetuksista. Näin laskien koko rataosuus Jäämerelle asti olisi kaupallisesti kannattava. Vuonna 2012 aloitti Sodankylän Kevitsan kaivos, joka tuottaa pääasiassa kupari- ja nikkelirikastetta. Kuljetusmäärät ovat kuitenkin suhteellisen pieniä, alkuvaiheessa 150 000 tonnia ja myöhemminkin noin 300 000 tonnia. Ja hoituvat tällä hetkellä maanteitse Kemiin satamaan. Tämä merkitsee noin 1,5 kuorma-autoa tunnissa työpäivinä. Olen kyllä sen verran käynyt Kemin satamassa, että kyllä ne sinne rautateitse tulee osan matkaa, että ei tule kuorma-autolla mielestäni tällä hetkellä satamaan asti. Anglo-American on löytänyt Sodankylästä poikkeuksellisen rikkaan esiintymän sakaatti, noin 20 kilometriä Sodankylästä pohjoiseen. Kyseessä on malmien osalta samanlainen kaivos kuin Kevitsa, mutta pitoisuuksiltaan huomattavasti rikkaampi. Kaivoksen avaamiseen on arvioitu kuluvan 8-10 vuotta. Tämän kaivoksen kuljetusmääriksi on arvioitu rataselvityksessä 0,7 miljoonasta tonnista 1,7 miljoonaan tonniin. Kaivoksen henkilöstömääräksi on arvioitu 1200 henkilöä. Anglo-American pyrkii keskittymään kaivoksiin, joiden käyttöikä arvioidaan olevan vähintään 40 vuotta, jolloin tehdyistä infrastruktuuri-investoinnista saadaan paras mahdollinen hyöty. Sekä Kevitsa että Sakaatti kuuluvat saman Keski-Lapin malmivyöhykkeeseen, jolla lisäksi toimivat Pahtavaaran ja Suurikuusikon kultakaivokset.
Ruotsin rajan tuntumaan kaavaillaan Kolariin rautakaivosta. Itä-Lapissa Savukoskella UKK-puiston eteläpuolella Kemijoen latvoilla on suuri Sokli-niminen fosfaattikaivos, jonka avaamista pidetään ennemmin tai myöhemmin lähes varmana Malmion suuren arvon ja fosfaatin kallistumisen vuoksi. Soklin oikeudet omistaa tällä hetkellä norjalainen Yara ja sen rakentamispäätöstä odotellaan. Kuten tuossa totesin, omistajuus on muuttunut ja sen omistaa nyt Suomen Malminjalostus Oyn kautta. Sen kuljetusten on arvioitu olevan Jäämeren rautatien raportin mukaan 1,5–2 miljoonaa tonnia vuodessa ja suuntautuvan alkuvaiheessa Perämeren satamaan. Soklin kuljetusmäärät ovat suuret ja ratayhteyden rakentamista nykyiseen rataverkkoon on yleisesti pidetty kannattavana. Pääsuuntana ovat Sallan kautta Kemijärvelle tai Pelkosenniemen kautta Sodankylään. Aiemmin tälle hankkeelle kaavailtiin suoraa rautatieyhteyttä myös Venäjän Kovdoriin, joka on fosfaattijalostuspaikka Venäjän puolella, noin 50 kilometriä Soklista. Radan rakentamista teknisesti on pidetty Jäämeren kaavailtujen ratalinjusten osalta melko helppona verrattuna esimerkiksi Narvikiin tai Skipottenin suuntautuvien ratavaihtoehtoihin. Maasto on loivahkoa, linjaus noudattelisi nelostie E75-linjaa ja Sevettijärven tien 91-linjaa ottaen huomioon luonnonsuojelu- ja poronhoitoalueet. Kirkkoniemen satama sijaitsee Kirkkoniemen keskustan lähellä Popfjorden vuodon rannalla. Joskus satamassa voi olla jäätä, jonka murtamiseen satamajäänmurtajat riittävät. Alueella on rautakaivos, mikä on keskeinen noin 1000 aluksen vuosiliikenteen tonnimäärän synnyttäjästä. Alukset ovat pääosin norjalaisia, noin 40% on venäläisiä, etenkin venäläisiä kalastusaluksia. Syvin laituri on 13,5 metrin syvyinen ja satamassa voidaan lastata 100 000 DVT:n aluksia. Laajennuksen jälkeen satamasta voidaan lastata 170 000 DVT:n aluksia, mikä on suurin koko, jolla tiedetään voitavan purjehtia nykyisin Koillisväylää. Satama on Sydvaragerin eli Etelä-Varangerin kunnan ja yritysten. Malmisataman omistaa Sudi Shipping Company, joka on muun muassa edellä mainitun laajennushankkeen taustalla. Alueelle on mahdollista tulla vielä suuremmilla aluksilla, mutta tämä mahdollinen sataman laajennuspaikka sijaitsee suojelun näätämön Lohijoen kohdalla, eikä laajentuminen olisi nykysäännöillä mahdollista sinne. Myös venäläisiä kalastusaluksia huolletaan satamassa, ja se on päätepiste Norjan rannikkoa kulkevalle Hurtigrute-linjalle. Sekä Kirkkoniemi, Rovaniemi että Skipoten Kolari radat on kirjattu myös Norjan liikennesuunnitelmaan. Norjalaiset ovat suhtautuneet positiivisesti Jäämeren ratahankkeeseen. Norjan hallitus on myöntänyt rahoitusta pohjoiseen Norjan liikenneolojen edistämiseen Secretariat of the Northern Dimensionille. Sihteeristön johtajana Oddgeir Danielsenin mielestä Suomen ja Norjan tulisi yhdessä tehdä aloite EUlle Euroopan arktisesta liikennekäytävästä, jotta hanke saataisiin myös EUn agendalle ja rahoituksen piiriin. Jäämeren yhteydet tai yhteys koskisi laajasti EUta ja korostaisi EUn roolia arktisilla alueilla, tiivistäen EUn ja Norjan välisiä suhteita sekä lisäisi yhteistyötä Venäjän kanssa. Se on tietenkin ymmärrettävä, että norjalaiset, joilla ei ole sitä omaa varsinaista investoitavaa siinä niin paljon kuin Suomi, niin kannattaa tätä rataa luonnostaan ja saisi tietysti hyötyä sitten, kun tämä Kirkkoniemi kytkettäisiin rataverkolla muuhun takamaahan, tässä tapauksessa Suomeen. On otettava huomioon, että Pohjois-Norjasta puuttuvat rautatiet ja Norjalla on sitäkin kautta intressi liittyä kasvavan Pohjois-Norjan toimintojen osalta Suomen ja sitä kautta laajempaan rataverkkoon. Ja sitten täällä olisi myös otetaan sitten tämä viimeinen ratayhteys 5, tämä Salla-Alakurtti-Kantalahti-Murmansk, joka itsellenikin hyvin tuttu. Tällä hetkellä ratayhteys on Rovaniemeltä Kemijärvelle ja edelleen
Sallan rajalle Kelloselkään. Sallan rata on toiminut lähinnä puutavaran kuljetuksessa. Venäjän puolella Pietari-Murmansk-rata kulkee Sallan korkeudelle Vienan eli Valkoisenmeren rannalla olevan Kantalahden kaupungin kautta. Sieltä on ratayhteys suoraan länteen entisen Sallan Alakurtin kylään. Nykyisin ratayhteys puuttuu Alakurtista Suomen Sallan Kelloselkään noin 50 kilometrin matkalla. Käytännössä liikenteen aloittaminen vaatisi myös rataosuuden kunnostamista, rakentamista Sallan Kelloselästä Venäjän rajalle itään 7 kilometriä ja länteen Kemijärvelle 79 kilometriä. Suomen puolen investointikustannukset sähköistämättä rataosuuksia olisivat 163 miljoonaa euroa ja sähköistettynä 205 miljoonaa euroa Liikenneviraston Rambollilta tilaaman selvityksen mukaan. Ratayhteyden rakentaminen Murmanskin radalle ja erityisesti Murmanskin satamaan tukeutuminen on yksi vaihtoehto. Tällöin kuitenkin on otettava huomioon, että Murmanskin rata Etelä-Kuolasta Murmanskiin on ruuhkainen, kuten Murmanskin satamassa ovat omat pullonkaulansa muun muassa satamatoimintojen laajentamisen edellyttämän vuonon ylittävän radan puutteen vuoksi. Myös kapasiteetin lisäämiseksi Murmanskin satamassa tarvittaisiin kaksoisraide Etelä-Kuolasta Murmanskiin. Tässä on viitattu allekirjoittaneen ehkä väitöskirjaan. Murmanskin sataman väylä syvyys on 20 metriä ja kuljetusvolyymit noin 25 miljoonaa tonnia. Tämän lisäksi on huomioitava, että Valkoisenmeren rannalla on Kantalahden satama ja venäläinen öljyyhtiö Lukoilin operoima Vitinon öljysatama, josta viedään öljytuotteita. Vuorovesi-ilmiön johdosta syväkseltään kovin suuria laivoja ei voida Kantalahteen ottaa. Tässä käsiteltiin nämä kaavailut, tietyt ratayhteydet, jotka tietysti kokonaisuudessaan voivat muodostaa tällaisen verkoston järjestelmän aikaa myöten. Sitten rataverkoston kehittämisen edellytykset. Tässä nyt on meillä otsakeitu, että panostetaan osaamiseen ja tutkimukseen ensimmäisenä kohtana. On ehkä ymmärrettäväkin, kun näin yliopistojen näkökulmasta tätä tarkastellaan. Oulun ja Lapin yliopistot yhdessä tarjoavat monipuolisen osaamisyhteisön arktisten asioiden tutkimiseen ja kouluttamiseen. Pohjoisten yliopistojen vahvuus on toimiva yhteistyö ja kumppanuus. Yliopistojen tieteenalojen erilaisuus on yhteistyössä rikkaus ja uusien innovaatioiden lähde. Lapin yliopiston ja Oulun yliopiston koulutusalat edustavat tieteenalojensa ainoita tutkimusyksikköjä pohjoisessa. Oulun yliopiston osaaminen tekniikassa, taloudessa, luonnontieteessä sekä terveyteen ja hyvinvointiin liittyvillä aloilla täydentää hyvin Lapin yliopiston oikeustieteellistä ja yhteiskuntatieteellistä osaamista. Oulun yliopistossa on vuonna 2014 aloittanut kaivannaisalan tiedekunta, joka on maailman pohjoisin ja Suomen ainoa. Yliopistojen erillisyksiköt, Arktinen keskus ja Tyyle-instituuttiin nojautuvat tiedekuntien tieteelliseen osaamiseen ja täydentävät toisiaan. Arktinen alue on voimakkaan muutoksen kohteena. Muutoksen ymmärtämiseen ja siihen sopeutumiseen sekä myös sen hyödyntämiseen tarvittavan laaja-alaisen ja monipuolisen tiedon saaminen edellyttää monitieteellistä, pitkäjänteistä ja korkeatasoista tutkimusta. Oulun ja Lapin yliopistojen yhteinen osaaminen vastaa hyvin näihin teemoihin ja tarpeeseen. Yliopistojen osaamista täydentävät pohjoiset ammattikorkeakoulut ja valtion tutkimuslaitokset. Oulun yliopiston yhteyteen sijoittuu ympäristötietotalo, jossa on 220 asiantuntijaa 5 tutkimuslaitokselta ja yliopistolta. Yhteisenä teemana pohjoiset erityiskysymykset. Taloissa sijaitsee myös CEE, ympäristö- ja energia-innovaatiokeskittymä. Toimintaympäristön logistisien haasteiden ratkaisussa piilee pitkälti jatkossakin Suomen menestys. Sodan jälkeen Oulun yliopistoon kehittyi maailman mittakaavassa ainutlaatuista siltateknistä osaamista. Taustalla oli Pohjois-Suomen jälleenrakentaminen ja lukuisat siltaprojektit ja vuorovaikutus haasteiden ratkaisemisessa muun muassa yhteiskunnan kanssa. Tämä synnytti Ouluun muun muassa monipuolisen alan suunnittelutoimistojen keskittymän. Oulun yliopisto ja Oulun seutu ovat valmiita toimimaan jälleen koko Pohjois-Suomen kehityksen hyväksi nyt avautuvana uutena aikakautena yhdessä Lapin yliopiston ja muiden pohjoisten osaajien kanssa. Todettakoon tuosta Oulun
teknisestä osaamisesta tai paraikaa Intiaan rakennetaan maailman korkeinta rautatiesiltaa, jonka pitää kestää myös jonkinlaiset pommit. Tietenkin Suomessa lähes kaikki näyttävät sillat, Jätkänkynttilä, Raippaluodon silta ja monet muut ovat oululaista osaamista. Yliopiston on kytkeydyttävä yhteiskunnan ja ympäristön uusien haasteiden ratkomiseen. On vastattava kysymyksiin, miten yliopisto kytkeytyy mukaan Pohjois-Suomen alueen suunnitteluun. Miten vuorovaikutusta ja menettelytapoja muun yhteiskunnan kanssa kehitellään. Vaikka liikenneteknillistä suuntautuneisuutta ei nyt ole opetuksessa, todettakoon, että se on nyt juuri palautettu tämän artikkelin julkistamisen aikoihin. Pitää rautatietkin nähdä laaja-alaisempana yhdyskuntataloudellisena, yhdyskuntarakenteellisena ja maantieteellisenä aiheena. Kun tässä korostamme nyt maankäytön suunnittelun merkitystä, on muistettava, että Oulun yliopisto edustaa sitä vastaavaa opetusta ja tutkimusta arkkitehtikaavoittajille. Oulun yliopiston monialainen kotimaassa ja kansainvälisesti verkottunut toiminta voi olla jatkossakin ratkomassa pohjoisen logistiikan ja Jäämeren rautatieyhteyksien kysymystä. Yksi mahdollisuus olisi lähestyä Jäämeren yhteyksien kehittämistarpeita Pohjois-Suomessa systemaattisesti tulevaisuuden tutkimuksen menetelmiä ja käsitteitä hyödyntäen. Tarvitaan tueksi myös perusteellista tutkimusta Koillisväylän kehittymisen skenaariosta. Tässä työssä Oulun yliopiston Tyle-instituutti sen kansainvälisine partnereineen ja kontakteineen sekä kotimaisine kumppaneineen, kuten Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskuksen kanssa sekä alan yksityisten suunnittelu- ja tutkimustoimistojen kanssa voisi olla avaintaho yhdessä yliopiston logistiikan, maantieteen, arkkitehtuurin sekä ihmistieteiden yksiköiden kanssa. Logististen ratkaisujen tuottaminen arktiseen toimintaympäristöön luo Suomelle edelleen uusia vientituotteita ja uutta hyvinvointia. Logistiikkaa kehitettäessä kysymyksiä tulevaisuuslähtöisessä ajattelussa pitäisi asettaa seuraavasti. Mitkä ovat todella ne vahvat ennakoivat trendit, jotka tulee ottaa päätöksenteossa huomioon? Mitkä ovat klusterit, joiden kehittymistä trendit tukevat Pohjois-Suomessa ja Suomessa? Mitkä näistä klustereista haluamme kehittyvän Suomessa? Mitä pitää tehdä logistiikan näkökulmasta, jotta halutut klusterit kehittyvät? Mitkä ovat tärkeimmät logistiset tutkimus-, koulutus-, infrastruktuurin investointikohteet ja organisatoriset ratkaisut, klustereiden pitkän tähtäimen työllisyys- ja aluekehitysvaikutukset huomioiden? Luonnonvarakytkennän lisäksi logistiikkaa kehitettäessä on jatkuvasti kysyttävä, mikä on ratkaisujen muut kilpailuedut Suomelle. Muodostavathan suomalaiset arktisen alueen suurimman yksittäisen kansakunnan. Mitä pohjoisemmaksi päivän tasajalta mennään, sen enemmän lisääntyy arktisen ympäristön ominaisuudet, jotka ovat muun muassa kylmä, lumi, jää, pitkät etäisyydet, nopeasti vaihtuvat säätilat, herkkä luonto, pimeys, valo, luonnonvarat suhteessa väestöön ja ilmastonmuutoksen vaikutukset. Ovatko arktisen ympäristön ominaisuudet mukana kehitettäessä ratkaisuja ja kilpailuetua, kuten aikanaan ratkottaessa harvaan asutun Suomen tietoliikennehaasteita, langatonta teknologiaa kehittämällä, tai Ruotsin ja Suomen välistä autotavara- ja henkilöliikennekysymystä autolauttakonseptilla ratkottaessa? Ympäristön haasteet, pitkät etäisyydet synnyttivät osaltaan Nokia-ilmiön sekä risteilyalus- ja autolautta-osaamisen Suomeen, jotka ovat tuoneet Suomeen paljon työtä ja toimeentuloa. Onko esimerkiksi LNG-käyttöinen veturi uusi kustannustehokas ratkaisu siihen, että veturit saadaan toimimaan kylmissä arktisissa olosuhteissa? Sitten seuraava otsake. Rataverkko alueiden käyttötavoitteisiin. Tämä on hyvin tärkeä osa tätä ratkaisua, sanoisinko jopa tärkein. Oulun liikennejärjestelmän suunnittelu ja toteutus voi toimia hyvänä esimerkkinä myös Pohjois-Suomen ratajärjestelmän ja laajemmin liikennejärjestelmän kehittämiseksi. Siinä on ollut keskeistä verkko- ja järjestelmäajattelu. On korostettu, että eri liikennemuotojen osin itsenäisiä verkkoja, jotka on sovitettu yhteen.
Päätiet, kuten moottoritiet ja muut isommat väylät, on pyritty tuomaan kaavoihin hyvissä ajoin ja toteutettu aikanaan. Oulun kaupunkirakenne ja liikenneverkko näyttävät loogiselta, mikä hyödyttää kaikkia sen käyttäjiä, myös elinkeinoelämää. Oulu on ollut jossain määrin poikkeus Suomessa. Suomalaisessa rakentamis- ja kaavoituskulttuurissa suuretkin hankkeet tuodaan kaavoihin vähän ennen niiden toteuttamista. Tämä puute on havaittavissa pohjoisen rataverkkokeskustelussa ja tässä artikkelissa käytyjen uusimpienkin rataverkkoselvitysten suosituksissa. Esimerkiksi Liikenneviraston tilaamassa raportissa Kaivostoiminnan liikenteelliset tarpeet pohjoisessa todetaan: tarkemmat selvitykset ja arviot ratayhteyden linjauksesta ja tarpeesta ovat kuitenkin ajankohtaisia vasta sitten, kun nähdään, miten rataa hyödyntävien kaivannaisteollisuuden ja muiden elinkeinojen kuljetustarpeet kehittyvät. Mäenpään raportista. Nykyinen rakennuslainsäädäntö antaa kuitenkin mahdollisuuden ja hyvän välineen toimia myös paremmin ja ohjata kehitystä. Tällöin minimitavoite on, että Pohjois-Suomen ja Lapin päärataverkko kuvataan vähintään sanallisena tavoitetilana valtakunnallisissa alueiden käyttötavoitteissa. Tavoitteet valmistellaan vastuullisen ministeriön johdolla, vuorovaikutuksessa muiden ministeriöiden, maakunnallisten liittojen ja muiden viranomaisten kanssa maankäyttö- ja rakennuslain mukaan. Maankäyttö- ja rakennuslaki 23. pykälä. Tavoitteiden tulisi näkyä myös maakunnallisten liittojen asiakirjoissa ja myöhemmin kaavoissa. Kaavoitusprosessi on menetelmä, joka sovittaa yhteen erilaiset tarpeet ja intressit. Paras lopputulos ei tule vastakkainasettelulla, vaan hakemalla paras ratkaisu, osallistumalla ja perehtymällä riittävän ajoissa suunnitelmiin. Radoilla on myös estevaikutuksensa, mikä pitää huomioida. Matkailu ja poronhoito ja muu luonnontuoteala ovat pysyvimpiä elinkeinoja pohjoisessa, joiden intressit on riittävän ajoissa pyrittävä sovittamaan yhteen muiden maankäytöllisten intressien kanssa. Olemme nähneet näiden kaivostoiminnan yhteentörmäyksiä jo Pohjois-Suomessa. Esimerkiksi kaavoitus olisi voinut olla ratkaisuna joillakin alueilla siten, että riittävän ajoissa olisi määritelty matkailulliset alueet ja kaivosalueet kaavoissa. Yhteentörmäyksiä voi tulla myös rataverkkokysymyksessä, ellei prosessia käynnistetä riittävän ajoissa ennen investointia. Eri elinkeinomuotojen hyväksyminen samallakin alueella on Lapin ja Pohjois-Suomen kehittymisen edellytys. Kittilän väkiluku on kasvanut yli 10 vuotta ja Sodankylänkin useita vuosia. Ilman kaivostoiminnan ja matkailun yhdessä kehittämistä tätä useimpien mielestä toivottua kehitystä tuskin olisi tapahtunut. Sama yhteensovittamisen tarve koskee eri kuljetus- ja liikkumismuotoja ja niiden edellytysten turvaamista. On muistettava vanha viisaus: hyvin suunniteltu on puoleksi tehty. Virallinen suunnittelujärjestelmä on siinä hyvä työväline. Sitten tässä on tämä kolmas teema osana ratkaisua, kun ekana esiteltiin tämä tutkimuksen, koulutuksen rooli ja sitten tämä maankäytöllinen strategiointi. Ja nyt kolmantena pohjoiset yhteydet osaksi EUn kasvupakettia. Esimerkiksi Suomen arktisesta strategiasta, ei uusimmasta, mutta artikkelin aikaa voimassa ollesta, liikennejärjestelmien tavoite on luoda perusta EUn pohjoisen jäämeriyhteyden varmistumiselle ja Suomen pitkän tähtäimen intressien huomioimiselle. Infrastruktuurin ja tarpeellisten rautatiehankkeiden rahoituksenkaan ei pitäisi olla ratkaisematon ongelma. Yksi keskeinen lähtökohta kannattavalle infrastruktuurin kehittämiselle on jo olemassa olevien ja potentiaalisten kaivosten arvo. Etlan tutkimuksen mukaan nykyisten ja potentiaalisten kaivosten arvo on noin 300 miljardia euroa. Etla 2010. Taisi olla tässäkin tuo Hernesniemi keskeinen tutkija. Tästä arvosta osa tulisi saada myös infrastruktuurin kehittämiseen. Esimerkiksi Soklin Malmion arvioksi on arvioitu yksistään jo 10 miljardeja. Hallinta- ja luovutusjärjestelmiä kansallisomaisuudellemme
maaperämme suurille rikkauksille ei ole vieläkään järjestetty kansakuntaa parhaiten hyödyntävällä tavalla. Tähän sisältyy merkittävin liikennejärjestelmän suora ja välillinen rahoitusratkaisu, kuten voimme Norjan öljyrahastoista oppia. Olisikin selvitettävä, että voisiko Suomi luoda vaurautta itselleen saman tapaan kaivostoiminnassa kuin Norja on luonut öljyn ja kaasun tuotannossa, tai Pohjois-Ruotsi kaivostoiminnassa. Millaisia kansallisomaisuutemme hallinta- ja luovutuskäytäntöjä tarvitsemme, jotta etumme tulisivat turvatuksi? Tämä on ajankohtainen selvitettävä kysymys ja jopa hallitusohjelmaan kirjattava tavoite. Esimerkiksi 3 miljardia Jäämeren ratayhteyksiin ei kuulosta suurelta myöskään sitä taustaa vasten, millaisia ilmeisen suuria yksittäisiä virhepäätöksiäkin yhteiskunta tekee jatkuvasti, joiden hinta on helposti tätäkin suurempi. Ratayhteyksien kehittäminen jättää varmuudella jälkeen jotakin hyödyllistä ja tuottaa Pohjois-Suomeen ja muualle Suomeen. Yksi peruste ratahankkeiden rahoitukseen on huoltovarmuus. Huoltovarmuuden näkökulmasta Suomi ei ole riittävän varautunut kuljetuksiin, jos merikuljetukset Itämerellä katkeaisivat. Kun rataverkon pääkäytävät on kirjattu sanalliseksi tavoitteiksi valtakunnan kehittämissuunnitelmiin ja lopulta saatu kartalle kaavoihin, on jo puolet ratojen rakentamisesta sanan laskua mukaillen tehty. Tällöin yksittäiset ratahankkeet voidaan rakentaa pala kerrassaan tätä kokonaisuutta. Erilaiset joustavat rahoitusmahdollisuudetkin ovat vasta hankkeiden kaavoitusratkaisujen jälkeen mahdollisia. Ilman tällaista suunnitelmaa rataverkosta tulee kallis nykyisen maantieverkkomme tapaan, jossa monin paikoin järkevällä ajoissa toteutetulla verkkoajattelulla oltaisiin säästetty paljon nykyisiä ylläpitokustannuksia, puhumattakaan maankäytön muista haasteista. Pohjois-Suomen ja Suomen on huolehdittava siitä, että Suomen läpi Jäämerelle kulkevan pohjoisen kasvukäytävän terminaalit, satama- ja infrastruktuurisuunnitelmat rautateistä aina Koillisväylän kautta Aasiaan kulkeviin valokuitukaapeleihin saakka ovat ajan tasalla kaavoissa. Euroopan unionin kasvupaketin rakentaminen tarjoaa ajankohtaisen mahdollisuuden markkinoida näitä hankkeita toteutettavaksi osaksi kasvupakettia. Vaikka nyt ei välttämättä samanlaista kasvupakettia ole ajankohtaisena, niin kuitenkin on erilaisia ajankohtaisia rahoitusinstrumentteja, muun muassa nyt tämä sotilaallinen huoltovarmuus yhtenä. Mutta mikä on tärkeintä, jotta näitä varoja voidaan käyttää, täytyy siis olla suunnitelmat, konkreettiset suunnitelmat jollakin tarkkuudella, jotta voidaan ylipäätään puhua niiden suunnitelmien osien rahoituksesta. Mutta meillä siis ei ole suunnitelmia kaavoissa. Pohjoisen kasvukäytävän rautatie ja muut hankkeet varmistavat Euroopan unionin jäsenmaille strategisten raaka-aineiden saannin, lähentää Euroopan unionia sen naapureihin Norjaan ja Venäjään sekä parantaa yhteyksiä maailmantaloudessa painoarvoa lisäävään Aasiaan. Tässä oli tämä teksti, tämä päättyy sitten Snellmanin loppukaneettiin. Me olemme paljon tässä Snellmania lainanneet niin kuin näiden osioiden alussa. En niitä käynyt nyt lukemaan, mutta luettakoon tämä Snellmanin viimeinen lausahdus tähän. Kenellekään ei toki pälkähtäne päähän, että maan teollisuus edistyisi nopeasti vain sen ansiosta, että sille avattaisiin kulkuyhteydet. Mutta helpottuneet kulkuyhteydet herättävät yritteliäisyyttä antamalla sille varmat menestymisen näkymät. Johann Wilhelm Snellman 1857. Hän oli siis tällainen rautatie-teiden puolesta puhuja. Tämä siis on ajankohtainen monella tapaa tämä teema ja voitte antaa kommentteja, kysymyksiä, joihin sitten pyrin vaikkapa tulevissa videoblogeissa vastaamaan. Kiitos kun seurasitte tätä tämänkertaista arktista jaksoa. Voit myös tilata kanavan, jos haluat olla tietoinen, kun uusia videoita tulee.
Tosiaan jätä kommentti alle ja kerro, mitä mieltä olit aiheesta tai jos nousi kysymyksiä. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Kiitos.